ykköstilannetta puhutamaan kaksinkeliäs Ikonen. Tilannetta kohdassa päättää, että kyseessä oli kokkilyönti, joten etenää ei siitä vaan voi palaa takaisin kolmosta pesälle ja uusi lyönti. Tarkennetaan vielä, eli väärä vihellys ja sitä kautta uusi lyönti. Juuso Hyvönen, ja nappaa tuosta nyt. Varma kopi.
Suomessa on se, että siellä on siellä 4 peliä. Hienossa haastaa kolmospuolta. Siellä on kuitenkin kolmospahti ja Heikkinen hyvin mukaan. Ja viimeisen varaan jää ajolaita Turku. Tilanne 0-4, ei paloja taulua. Ja sitten on lyömässä numero 5, Juho Haapakoski. Lukkaroi ja
Petteri Muolainen kolmas koppari, Juho Haapakoski siepparina, Jere Ahreen. Kakkoskoppari, Juho Koponen, ykkösvahti, Joni Jokilento, kolmas polttaja ja Viljami Viitanen, kolmas vahti. Ja juniorklassi lyönnitään ottaa Vuokattis Kiisärvisen kummipelaaja numero 1 Eero Saaminen. Come on.
tyylikäs Atalanta tuo hidastettu varsilyönti tuohon etukentälle hysteriasennosta. Ja ykköstilannetta purkaa, numero 2, Elias Kippo. Loistava lyönti Kippolalta tuonne kolmoille. Uppaa se ilmasauman. Kolmosjakkeelle painuu pallo etukäsen käyrä. Ja lyönnään numero 3, Elias Vähä. Olipas lähellä pitkä tilanne, mutta loistavasti siellä pesanotti oli hireillä räpylöineen. Samoin Huokari räpyläänsä yksilöt vielä jäljellä. Laitot näin päästä ensimmäinen ristitaululla. Lyömään numero 4, Jari Moilanen. Moilanen ensimmäinen sinne kolmas takakulmaan. Se ottaa kopiksi Juuso Hyvönen.
sitten lyöntivuorossa vuorossa yksi. Sotkamo kärki, Vuokat Keski-Isermisen kuntipelaaja Emil Salminen.
kokonaan. Yeah.
kesällä. Sitten Lahtosen ääreen kävelee numero 12 Eino Järvelä. Siten, että voi saada yhden aikaa, ja jos kuulet, että ei saa mennä karkkaa kotipesään.
Vuorineen suuri rikkikoulu käynyt 15 vuotta ja Partahan aloittelee kasvua ja tällaiset otteet ovat kentällä. Ja nyt on maailmanvarassa numero 12 Kosta Karjalainen.
jatkuu. Et lyöntivuorossa numero 9 Eero Heikkinen. Kopi pesää syntyy maahan, mutta kun viimeinen lyöjä, niin siinä loppuvat
5-5 tilanne. Pari juoksua ainakin tarvitaan, jos saa taistella jakson voitosta. Ja peli lyönti putoaa sinne väliin. Keskipeli määrä ykköstilanteessa. Lyönnän numero 7, Juho Popola. Ristiä taululla, tyhjä kenttä ja paljon varten numero 1 Juho Matola. Matola ensimmäinen koulussa omaa.
Mattilaa. Kemppaisesta haavat nyt lyömään numero 9 Eero Heikkinen. Ja lyömään numero 3 Kainuun Lohen.
kierroksiin. Pallo pudotellaan. Ja palottomassa ajolähtötilanteessa Sotkamo ottaa aika lisää. Ja palotonta ajolähtöä asettuu purkamaan. Kukapa kuu. Numero 4. Samuel Vuoteri. Koneella on voitarissa. Kunni pelaa. Ja nyt kättää yhteen Mariestadion. Tuo poppi
tuotellaan näin täyteen. Ja tilanteeseen tulee lyömään monen kumpi pelaaja. Ja kolme, Kasperi Vekkaa. Ja hyvin haastaa ja kukkaiseekin tuo kakkos saaman. Kasperi Vekkaa. Thank you.
siirrytään sen verran räpylän altaan. Kakkosella kiitollisen ykkösellä kakkostilanteessa varan varteen numerolla 3 kiitollis päällä. Pesään syöksymässä, näin siitä ehtiminen. Ja näin on syntymässä palautun ajolähtö. Jota ryhtyi purkamaan numerolla 4, joukkueen kapteeni Jani Moilanen. Tulee sen ensimmäinen lyönti takaa laittomaksi. Moilanen putoaa väliin, sinne kolmoskopparin eteen. Tuo oli kuitenkaan merkattu lyönti, joten ei uskaltanut irrota. Ja viimeisen lyönnin varaan jää tilan, ei palloa ole. Siellä se tulee. Näin siitä syntyy Pohjaisesta ykköspesälle ensimmäinen palo. Ajoittelu jatkuu. Ja nyt sitä asettui purkamaan numerolla 10 metrin jäämässä. Ja tekee kotiin toiset palo. Ajolaiset kuitenkin jatkuvat ja nyt lyömässä numerolla 5 Haaparusta. Arvos lähtää toistavan palon. Väliin tuonne kohdaseukkeelle ja nyt tulee Haaparjärven avausjuoksu. Satuojana Elias Ippola lyöjänä Juho Haaparusta. Ja tuo loppukinnosta pudotellaan. Ajolähtötilanne jatkuu 2 paloa taululla. Ja sieltä tulee lyömään numero 12 Eiko Järvelä. Tilanteessa 2 pistiä taululla tyhjälle kentälle pyrkimään numero 6 Jere Aatre. Vuoro on numero 7, Ilho Popo.
ja kokonaan nostaa pallon korkeuksiin. Sitten otetaan kiinni koppia. Näin niin, sitten Aaro Kyttöselle ja lyödään tuon 8, Joni Jokilehto. Näin pesät ovat täynnä, ei palloja taululla. Syntyvä ajolähtö ahdettuu pulkkamaan. Kukapa muukaan kuin joukkueen puolustus. Numero 4. Konehuolto oikarisi kumpipelaaja Samuel Kuomari. Hyvä. Ja pallo on tuossa kelle ja tuo nopea kuorinen tuo jyvylle.
tosiaan heille yksityöntöön jäljellä. Sillä rauhoitellaan tilannetta, paljon nostetaan sairaalle ja yritetään aamulla. Sitten lähdetään uuteen yritykseen ja kentälle pyrkimään mukana uusi ukkos Roden. Onnistakana kasvaa lyhti kastaa Moilaselle opiksi. Thank you.
Kasperi Vehka on tuossa tukkinäpissä mukana. Tekee matalaisuutta on pesällä. Kipaa itse ykköselle ja nyt ykköstilannetta purkaa itse. Ykköspesälle ja Maijan Martteen. Nyt on enää Ylivieskalla kaksi jokeria tämän jälkeen käytettävissä.
Turkkaan, numero 10 Jämsä.
tuolta kuitenkin jonkun Vuori varmasti vastassa. Thank you.
pyrkii Emil 20-vuotiaan käytettävänä. Yksisellä pistää vielä palloa väliin, aivan loistava. Vastaavasti on esiintynyt Eppo tähänkin. 7-8 on kärkkäin tuolla tällä hetkellä. Sitten on maailman varassa numero 3, Kainuun Lohen kuntopelaaja Kasperi Vekkoja, joka ensimmäinen vapaa lyönti tuolta kolmat puolelta laittomaksi. Ja kiire tulee, joudutaan hyppäämään siellä pesäpakki hyppäjä on ilmassa, kun Vuorinen sukeltaa ja syöksyy kakkospesälle, näin takapesät täynnä. Ajolähtö, pallo, sellainen, ja sitä asettuu kumppanaan. Korehuoltu Oikarisen kummipelaaja numero 4, Samuel Vuoteen. Syöttö on päänä. Ja tuo herkattu lyönti kantaa kopiksi. Katsotaan nyt.
tuomarihan pitää toimia niin, että se näyttää sisällä ja sitten tarkistaa. Vähän näytti olla ehkä jonakin kanssa. Niin hirveen kaukana. Mitä? Kaukana. Niin, oli kaukana. Ja sitten kuitenkin koppari juoksi pöytään. No tuomaritortti on vuodelta 75, että se ei ole enää voimassa. Junnuna oli muutama vuoden tuomaritortti. 75 tai 76. Oli, Kaalettihan oli pitkä. Sehän oli ihan tota mestaruussarja. Mitä ne nyt tekee? Kuusi lyötti. Ei kai. Tuo on kyllä rajuttava lyö. Se on lukio, missä. Vähän se hämäävä on, kun sitten lähti juoksemaan. Ja näin on tilannetta tarkasteltu tuomariston voimin ja tilanteesta syntyy kaksi juoksua. Eli 3-2 tilanteessa jatketaan, takapesät ovat täynnä ja maan varressa Suomen. Tässä on ollut toisen jakson viimeisellä sisävuorolla ja
tekee kaikkea viedäkseen tämän ottelun supervuoron pariin. Koppi kelpaa. Näin mielestä Aaro Tykköselle lyömään numero 7 Juho Koponen. Koppin kelpaa näin jokilijoista Aaro Tykköselle. Lyömään
sä oot jalalle tehnyt? Pitikö sitä